Pilvi. Hamppu. Budi. Mohi. Ruoho. Hitti. Myssy. Bobby. Jolbero. Weed. Lätkä. Kukka. Brösi. Jointti. Höpöheinä. Tää on mun suosikki. Jatstupakka. Beatles-tupakka. Sauhu. Ei täällä myyky 2 kertaa. Nyt puhutaan siis kannabiksesta. Kannabis on yleisnimitys erilaisista hamppukasvista saaduista valmisteista, joista valmistetaan huumausainetta. Marihuanalla viitataan kuivattuihin kukintoihin ja hasiksella kuivattuun pihkaan ja kukintopuristeeseen. Ne ovat siis kannabiksen eri muotoja. Hyötyhamppulajikkeita käytetään teollisuudessa muun muassa öljyn ja kuidun valmistukseen. Hyötyhampusta on esimerkiksi valmistettu hamppusiemeniä, tekstiilejä ja proteiineja. Hyötyhamppulajikkeella ei siis ole päihdyttävää vaikutusta, eli vaikka kuinka nuuskisit hamppuhupparia, niin et pysty sille päihtymään, tai vaikka söisit kaikki kaupan hamppusnäksit. Sori. Kannabinoideista päihtymisen kannalta keskeisin on delta-9 tetrahydrokannabinoli eli THC, jota on eniten kasvin kukinnossa. THC on psykoaktiivinen aine, kun taas CBD:llä on antipsykoottisia vaikutuksia. Lisäksi kannabis sisältää terpeenejä, jotka antaa kannabikselle sen tuoksun ja joilla saattaa olla myös terveysvaikutuksia. Kannabiksen käyttö ja hallussapito on lääkekäyttöä lukuun ottamatta laitonta Suomessa. Usein kannabista kokeillaan ensimmäistä kertaa kaveriporukassa illanvieton merkeissä. Omistautuneilla pilven polttajilla kannabiksen käytöstä kuitenkin saattaa tulla itsenäistä. Yleisimmin kannabista käytetään polttamalla sätkäpaperin käärittynä, piipussa tai vesipiipussa. Kannabista voi kääriä tupakan sekaan ja niitä voi polttaa yhdessä samassa sätkässä. Piipussa käytettynä poltetaan pesää, joka sisältää kannabista ja hengitetään piipun toisesta päästä sisään. Kannabista voi käyttää myös höyryttämällä. Siinä hengitetään kuumennetun kannabiksen höyryjä keuhkoihin esimerkiksi vaporisaattorilla. Kannabista on mahdollista nauttia myös teehen tai leivoksiin sekoitettuna. Space cakeit tai suomeksi avaruuskakut leivotaan useimmiten mokkapalojen tai brownieiden muotoon. Kannabiksen vaikutukset vaihtelevat lajikkeesta ja sen THC-pitoisuudesta riippuen. Yleinen käsitys on, että sativapohjaisten vaikutus on aktivoiva ja indikapohjaisten rauhoittava. Kannabiksella on sekä piristäviä että rauhoittavia vaikutuksia. Se tyypillisesti vähentää aggressiivisuutta ja rentouttaa, mutta toisaalta myös aktivoi ajatuksen juoksua ja voi tehdä käyttäjästään sosiaalisemman. Kannabiksen välittömät vaikutukset voi olla sydämen tykytystä, huimausta, yskää, paineen tuntua päässä, silmien, suun ja nielun kuivumista. Silmät saattaa alkaa punottaa ja voi tulla valoaroiksi. Käyttäjälle voi tulla päihtymistuntemuksia. Mieliala muuttuu ulospäin suuntautuneeksi ja hilpeäksi, kikattavaksi, puheliaaksi ja ajatuksen juoksu vilkastuu. Muun muassa moottoriajoneuvolla ajaminen on kannabikseen vaikutuksen alaisena laitonta. Kannabis muuttaa käsitystä ajasta ja tilasta sekä herkistää aisteja ja voi lisätä ruokahalua. Suurina annoksina voi esiintyä myös lieviä hallusinaatioita. Kannabiksesta usein luullaan, että se ei aiheuta riippuvuutta. Säännöllisesti käytettynä kannabikseen on mahdollista syntyä psyykkinen riippuvuus. Kukan käytöstä voi tulla luonnollinen osa omaa arkea ja ajatusmaailmaa, ja sen takia sen seinään lopettaminen saattaa tuntua hankalalta. Kannabiksen pitkäaikaiskäytön vieroitusoireita voivat olla hermostuneisuus, hikoilu, ruokahaluttomuus ja yleisimmin huono unenlaatu. Moni pitkäaikaiskäyttäjä käyttääkin kannabista saadakseen paremmin unta. Tästä syystä pitkäaikaiskäyttäjien on vaikeinta luopua iltaisista paukuista, vaikka muun käytön lopettaminen olisikin helppoa. Kannabiksen vaikutukset on yksilöllisiä, niin toivotut kuin ei toivotutkin. Kannabiksen käytöstä aiheutuvia välittömiä haittoja voivat olla huonontunut keskittymiskyky, muistin heikkeneminen, ahdistuneisuus, paniikki- ja pelkotilat, vainoharhat, psyykkiset ongelmat sekä sisäänpäin kääntymistä. Pitkäaikainen ja runsas käyttö lisää riskiä passiivisuudelle, riippuvaisuudelle, masennukselle ja psykooseille. Lisäksi kannabis voi alentaa seksuaalista toimintakykyä, hedelmällisyyttä sekä lisätä riskejä tietyille syöville. Osalla ihmisistä on erityisen korkea riski kannabiksen haitoille ja heidän tulisikin erityisesti välttää kannabiksen käyttöä. Tämä koskee esimerkiksi raskaana olevia tai psykoosioireista kärsiviä henkilöitä. Sekä henkilöitä, jotka ovat perhehistoriansa vuoksi alttiimpia päihdeongelmille tai psykoosin puhkeamiselle. Kannattaa siis välttää pössyttely ihan kokonaan, jos tietää, että itsellään tai suvussa on jotain mielenterveysongelmia.
Lääkekannabiksen teho perustuu kannabiksen omiin kannabinoideihin. Lääkekannabiksessa THC:n ja CBD:n suhde on aina vakioitu ja niiden on tutkittu auttavan tiettyihin sairauksiin. Nämä kemikaalit muistuttavat kehon omia kemikaaleja ja niiden on tutkittu vaikuttavan muistiin, ruokahalun ja liikkumiseen. Suomessa lääkekannabista voidaan määrätä reseptillä MS-tautiin ja erilaisiin lihaskipuihin. Kannabiksella pystytään lievittämään jotain oireita, kuten lihasjäykkyyttä, ahdistusta, ruokahaluttomuutta ja kemoterapiasta johtuvia sivuoireita. Kannabiksen käytössä lääkkeenä on kuitenkin useita haittavaikutuksia, joten Suomessa se on usein viimeinen vaihtoehto, mitä potilaalla halutaan kokeilla. Kannabis ei myöskään toimi yksinään, joten potilas tarvitsee myös muuta hoitoa sen käytön ohella. Kannabista ei muutenkaan kannata käyttää itse lääkinnällisiin tarkoituksiin, joten kannattaa seurata lääkärin ohjeita asiasta. Tutkijat kiistelevät myös edelleen lääkekannabiksen tehokkuudesta. Kannabis on siis järkevä lääkekasvi tutkimusten mukaisiin sairauksiin, mutta reseptiä sille ei kovin helposti anneta. Kannabiskasvit ovat alun perin lähtöisin Keski-Aasiasta, josta tutkijat ovat löytäneet todisteita sen käytöstä jo yli 8000 vuotta ennen ajanlaskun alkua. Kannabista on käytetty vuosituhansien ajan erilaisiin lääkinnällisiin ja viihteellisiin tarkoituksiin. Kannabista on pidetty milloin parantavana lääkkeenä, milloin vaarallisena huumausaineena. Yhdysvalloissa marihuana yhdistettiin 70-luvulla hippiliikkeeseen, joka vastusti Vietnamin sotaa. Nixonin presidenttiyden aikana sota huumeita vastaan oli kovaa ja yksinään kannabiksen hallussapidosta saattoi saada korkeimmillaan 10 vuoden vankeustuomion. Nykyään meininki Yhdysvalloissa on muuttunut todella radikaalisti kannabiksen laillistamisen myötä useissa osavaltioissa. Tästä hyvä esimerkki on kannabiskarkkien myynti monessa Yhdysvaltojen osavaltioissa. Myös Euroopassa monessa valtiossa kannabiksen käyttöön ja hallussapitoon on tullut uusia lakimuutoksia viime vuosina. Esimerkiksi Portugalissa kannabiksen käyttö on dekriminalisoitu. Hollannissa taas kannabis on ollut tunnetusti jo vuosia dekriminalisoidussa asemassa. Kannabiksen käyttö, hallussapito ja myynti on Suomessa kielletty lailla. Sen muuttamiseen on esitetty 3 eri keinoa, joita on kokeiltu eri maissa. Asia ei kuitenkaan mitenkään yksinkertainen ja kaikkiin liittyy omat haasteensa. Kannabiksen laillistamisella voisi tarkoittaa, että osto ja myynti tulisi sallia lailla. Toki saatavuutta tultaisiin kuitenkin rajoittamaan tietyillä lailla, kuten tälläkin hetkellä tehdään tupakan ja alkoholin kohdalla. Dekriminalisointi olisi puolestaan sitä, että kaikista ei tulisi rikosmerkintää, kuten käytöstä ja esimerkiksi pienien määrien hallussapidosta. Tuotanto, vienti, valmistus ja myynti olisi kuitenkin yhä rangaistavaa. Depenalisointi taas tarkoittaisi, että kannabiksen käyttö olisi edelleen rikos, mutta rangaistuksia ei annettaisi, kuten sakkoa tai vaikka puhuttelu. Mutta rikosmerkintä siitä silti tulisi. Kannabiksen laillinen asema on ollut kuuma peruna viime vuosina myös Suomessa. Kannabiksen laillista asemaa harkittaessa tulisi pohtia maakohtaisesti sen hyötyjä ja haittoja. Kannabiksen dekriminalisointia kannattava kansalaisaloite oli eduskunnan käsittelyssä vuonna 2020. Siitä se eteni lakivaliokunnan käsittelyyn. Aloite odottaa tätä videota tehdessä toista kuulemiskierrostaan. Dekriminalisoinnissa kannabiksen laillinen asema siirtyisi siis kannabiksen käytön rangaistuksesta kannabiksen käyttäjien hoitoon. Yleinen asenneilmapiiri Suomessa tuntuu olevan kannabiksen täyttä laillistamista vastaan. Dekriminalisointiin taas tunnutaan suhtautuvan myönteisemmin. Laillistaminen toisi mukana niin etuja kuin haittojakin. Plussaa stigman vähentäminen ja hoitoon hakeutumisen helpottuminen. Se lisäisi myös myönteisempiä asenteita käyttäjiä kohtaan. Laillistamisen myötä olisi helpompi valvoa ikärajoja, sekä lainvalvonnan resurssit voisi laittaa niin sanotusti isoimmille jutuille. Verorahoja voisi kerätä ja niiden avulla lisätä esimerkiksi hoitoa. Nämä rahat eivät valuisi pimeästi järjestäytyneelle rikollisuudelle, vaan pysyisivät kansalla. Verottamisen myötä kannabiksesta tulisi myös kallista, mikä on noussut selvästi esiin laillistaneissa maissa. Vähävarallisella ei olisi varaa ostaa laillista kannabista ja täten osa kaupasta jäisi edelleen rikollisten käsiin. Tämä lisäisi tältä osin myös eriarvoisuutta. Liikenneraittiuden valvomista tulisi myös lisätä. Kotikasvatuksen lisäksi tulisi myös tuotantolaitoksia, joten vahingolliset ilmastovaikutukset lisääntyisivät. Apua lopettamiseen saa nykyään erittäin laajasti. Oman käytön seuraaminen on viisasta, jotta vaikutuksia olisi helpompi arvioida. Apua ja tukea saat esimerkiksi kunnan terveysasemalta, nuorisoasemalta tai oppilaitoksen terveydenhuollosta. Juttele esimerkiksi koulukuraattorin tai terveydenhoitajan kanssa. Heillä on vaitiolovelvollisuus. Päihdeneuvontapuhelin toimii myös 247, jonne voi soittaa nimettömänä ja palvelu on ilmasta. Jos avun hakeminen tuntuu vaikealta, aloittele aika varovasti juttelemalla jonkun kanssa anonyymisti. Näitäkin paikkoja useita, joista esimerkiksi Sekasin chat on oiva paikka ja saat sieltä ihan varmasti ohjausta eteenpäin. Paljon sulle tsemppiä kaikenkaan. Au! Mitä mieltä sä oot kannabiksen laillistamisesta tai tästä videosta? Kerro kommenteissa. Me ollaan julkaistu nyt nuuskasta, tupakasta ja alkoholista. Käy katsomassa myös ne ja kerää koko sarja. All right.